Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt me lähdetään hakemaan Miken mukaan ja me lähdetään katsomaan, että miltä näyttää Suomen elävin, tutkitusti elävin maaseutumaisin kunta. Tervetuloa mukaan reissuun. Menemme ensin tapaamaan Anttia ja Kaisaa. Soitamme matkalla Kaisalle, joka on lenkillä. Lisäksi kuulimme, että pariskunta on aktiivinen usealla eri rintamalla somesta musiikkiin. Mitä? Eikö täällä ollakaan koko ajan haalarit päällä navetassa ankea työilme kasvoilla? Kaisa ja Antti, mahtava olla teidän tilalla. Kiva kun tulit. Kiitos. Saapa olla. Ja olipa uniikkia nähdä, ellei jopa tuommoista historiallista lehmien tien ylitys. Onko tää niin kuin päivittäinen rutiini tai aina kun ulkona? Kyllä. Aina kun sä et vaan passaa, niin totta kai, että pihalle vai. Siellä se lehmä on hyvä olla. Miten kauan ne on tuolla? Heti laitetaan alkukesästä laitetaan heti ulos kun pystyy ja kelit sallii. Ja niin kauan ulkona kun kelit sallii. Että meillä ei oikein ole semmoista niinkö tiettyä määrää mitä on. Että niin kauan pidetään kun vaan pystyy. Joo. Miten tää tila on tullut teille? 2017 tehtiin sukupolvenvaihdos ja siinä sitten siirtymää tuli, isäntä vaihtui ja Kaisan kasvettiin jatkaa sitten. Verenperintönä niin sanotusti. Kyllä. Hieno homma. Äidin maidosta, ei kun lehmän maidosta. Niin. No molemmille. Molemmista. Aivan. Kertoisitteko vähän, mitä teillä on täällä? Montako lehmää ja minkälaisia, mitä muuta? Viljelettekö jotain? No mä oon kertonut noista lehmistä. Meillä vähän on ehkä sillä, että mä hoidan ehkä vähän lehmät enemmän ja Antti sitten peltopuolen, mutta meillä on 30 lehmän parsinavetta. Eli meillä on 30 lehmää lypsyssä ja siihen lisäksi, että meillä on nuorkarjaa, hiehoja ja vasikoita semmoinen parikymmentä, eli yhteensä 50. Ja meillä on päärotuna on Holstein, niin on niitä mustavalkoisia mitä on. Ja muutama äyssire, mä yritän pitää niitä, ne on niitä ruskea-valkoisia, niin yritän niitä pitää kans niin meidän karjassa. Ja aamulla haaveissa, että laitais vähän jotain alkuperäisrotua kans, mutta sitä on vielä vähän keskustelussa siitä. Että... Antti, te tietysti vähän viljelette jo senkin takia, että nämä eläimet pysyis hengissä. Nimenomaan, että kyllä se ruoka pitää niille tuottaa omilta pellolta, että ei saa muuten mitään järkeä oskaa, jos sitä omilta pellolta saa. Melkein 100 hehtaaria omaa peltoa pinta-alaa, mistä sitten lehmät saa ruuan ja mehtää on 100 hehtaaria samaan verran ja niitä molemmia touhutaan samaan aikaan. Siellä se ympyrä niin pyörii. Kyllä, että vähän kaikessa pitää olla kumminkin mukana. Mites tämä kannus? Täällä on mukavan tuntusta maaseutua ja iloisia ihmisiä, mutta minkälainen tää on yrittäjä? Olla ja yrittää. Kyllähän meillä on kannuksessa aivan kaikki mitä tarvii. Täällä on todella paljon muutenkin yrittäjiä ja yrittäjähenkistä sakkia. Että mahdollisuudet on niin aivan kaikki. Ja palveluita yllättävän hyvin näin pieneksi paikassa kuitenkin löytyy. Että mekin yritetään suosia sitten kaikkia lähiyrittäjät, jos ostetaan jotain koneita tai jotain, niin käytetään sitten. Tai maataloustarvikkeita, niin pyritään käyttämään sitten näitä oman kaupungin palveluita. Te olette aktiivisia somettajia, tai ainakin sä olet aktiivinen somettaja. Olemme seuranneet. Jaa, no kiva kuulla. Laittakaa seurantaa. Mikä tili? Honk-Kaisa. Honk-Kaisa löytyy Instagramista, ottakaa ihmeessä seurantaan. Maatilan arki, vapaa-aika, lenkkeily, kaikkea mitä sieltä niin löytyy. Kyllä. Onko tää someikkuna niin semmoinen vähän niin kuin ikkuna maailmaan ja ihmisiin? No on se ehkä sillä, ja mä tykkään, että se tuo niinkö viljelijöitä lähemmäksi kuluttajia. Sen ehkä mä koen, että se on ehkä semmoinen, mikä on ehkä meidän tuottajien vastuullakin ehkä jollain tasolla. Kiitoksia vierailusta teidän tilalla. Oli tosi mahtava juttu. Ihmiset ottakaa Honk-Kaisa seurantaan Instagramista, seuratkaa Maatilan arkea. Miltä se oikeasti se ruoka ja juoma, maito, mistä se tulee meille? Hyvä, voikaa hyvin. Pidempi video vierailustamme Antti ja Kaisan luona julkaistaan tulevina viikkoina Kannuksen somekanavissa. Ota siis heti seurantaan. Linkit löydät videon alapuolelta. Ensimmäinen tapaaminen ainakin vahvisti sen, että maaseutu on täällä taistelutahtoinen, tulevaisuuden puolesta ja elävä. Jos joku tietää taistelutahdosta jotain, niin se on Jussi Niinistö, Kannuksen kaupunginjohtaja. Kysytään Jussilta, mitä on kannuslaisuus ja miten hän on tänne etelästä nousseena sopeutunut. Jussi Niinistö, mukava kun ehdit meidän kanssa
juttelemaan tänne Kodalle. Kiitos kutsusta. Olet etelästä valunut tänne Kannukseen tai noussut, miten päin vaan halutaan sanoa, niin kuin mekin. Ja Noussut. Joo, juuri näin. Ja mäkin olen Pohjanmaan poikia, mistä on tuonne etelään joutunut. Miten olet sopeutunut, miten koet, että on otettu täällä vastaan? No hyvin olen sopeutunut. Itse asiassa 3 vuotta tulee täyteen ihan näinä päivinä. Että mulla oli tietysti kaupunginjohtajana sellainen edullinen lähtökohta, että mua pyydettiin tähän tehtävään ja sain sitten virkavaalissa kesäkuussa 2020 hyvän kannatuksen, muistaakseni äänin 23-4 sain kannatuksen ja siitä oli hyvä pohja tietysti lähteä eteenpäin ja hyvin on luottamushenkilöiden kanssa yhteistyö sujunut ja kannuslaiset ovat olleet uteliaita ja hyvin ottaneet vastaan ja hyvin on viihtynyt. Mietittiin sellaista teemaa kuin kannuslaisuus. Lanseerataan nyt tämä nimikin, jos ei sitä ole olemassa, mutta minkälaiset oli ajatukset ennen kuin tulit, kun ei ollut sitä vahvaa niin kuin taustaa, että minkälainen se on ja minkälaiseksi se on osoittautunut? Niin, tiesin toki, että Kannus on Keski-Pohjanmaalla ja että se on pieni seutukaupunki ja että siellä on teollisuutta ja tiesin Poutun lihajalostustehtaan ja Kannustalot, valmistalopaketit, niitä nyt on Etelä-Suomi väärällään omakotitaloalueet, että tällainen brändi oli tuttu ja sitten kun vielä vanhalle isälleni kerron, että tuli valituksi kaupunginjohtajaksi Kannukseen, niin hän sanoi, että Esko Aho, Kannuksen Kennedy. Ja se on varmaan sellainen yleisin, mitä vanha polvi tietää Kannuksesta, että Kannuksen elinkeinoasiamiehenä toiminut Esko Aho ennen kuin hänet eduskuntaan valittiin vuonna 1983, niin on tehnyt PR-työtä Kannuksen nimen hyväksi ainakin. Miten tuo kannuslaisuus niin kuin näyttäytyy nyt muutaman vuoden kokemuksella? Kyllä tämä kannuslaisuus se on sellaista hyvin tyypillistä keskipohjalaisuutta, että mulla itselläni isän puolelta juuri Etelä-Pohjanmaalta ja siellä kun on käynyt, niin siellä aika lailla saatetaan korostaa itsekin osin aiheesta ja osin aihetta, mutta tämä keskipohjalaisuus ja kannuslaisuus se on aika lailla itseään korostamatonta, vaatimattomuus on aika vahva hyve edelleenkin täällä. Täällä ei väestö ole sillä tavalla päässyt sekoittumaan kuin vaikka Etelä-Suomessa, että täällä on suvut asunut pitkään paikalla, on juurevuutta, on maahenkeä, ollaan ylpeitä kannuslaisuudesta ja tiedetään kuka on kenenkin poikia ja tyttäriä. Että sellainen perinteinen maaseutuyhteiskunta ja tämä on sellaista Suomea kuin mitä muu Suomi on joskus ollut, että tämä on aika pysynyt tässä niin kuin ihmiset paikallaan, ei sellaista muuttoliikettä. Tietysti on etelään muutettu työn perässä ja opiskelujen perässä, mutta tämä perusydin, tämä kannuslaisuus on aika maahenkinen, juureva. Mä uskon, että me jaetaan semmoista yhteistä arvopohjaa aika paljonkin. Mä toimin nykyään MPK:n koulutuspäällikkönä tuolla Dragsvikin Uudenmaan prikaatissa. Joo, kukin omalla sarallaan. Mitäs nyt sitten mennään siinä, tarkennetaan vähän Kannukseen siinä turvallisuudessa ja miten sen koet? No Kannushan on pieni paikkakunta, täällä on reilu 5300 ihmistä ja suurin piirtein kaikki tuntee toisensa. Että täällä ei sellaisia turvallisuusriskejä varmaan näin niin kuin henkilökohtaisesti tarvitse pelätä, ellei just sellaiseen tilanteeseen sitten halua hakeutua ja niihinkin on varmasti löytyy mahdollisuuksia aina. Mitä nyt tilaisuus kehua Kannusta tai miksi kannattaa tulla? Mitä löytyy? No joo, mulla on tutkijan tausta ja olen harrastanut lähdeviitteisiin perustavaa kirjoittamista, niin 2 esimerkkiä otan. Rambol konsulttiyhtiö muutama vuosi sitten teki Suomen maaseutumaisista kunnista tietyn indeksin, eläväisyysindeksin kautta tutkimuksen, olisi muistaakseni yli 180 maaseutumaiseksi luokiteltua kuntaa Suomesta ja Kannus oli siellä 1, mitä tulee eläväisyyteen ja tämä tarkoittaa sitä, että täällä on nämä liikuntapaikat, yleensä vapaa-ajan viettomahdollisuudet, ne on kävely- tai polkupyörämatkan päässä. Että tämä Kannus on kompakti kooltaan, joten me ollaan satsattu laadukkaaseen vapaa-aikaan ja erilaisia mahdollisuuksia tänne
rakennettu ja nyt sitten viimeksi saatiin tunnustusta meidän uimahallista, joka oli vuoden 2002 Uima- ja Hengenpelastusliiton valitsema vuoden vesiliikuntapaikka. Eli paitsi että me ollaan eläväisin maaseutumainen kunta, niin meillä on tutkitusti hyviä vapaa-ajan palveluita. Kuulostaa suorastaan loistavalta. Kyllä se on hyvä saavutus tämän kokoiselle kunnalle. On. Kyllä me ollaan tyytyväisiä, mutta siinä on taustalla vuosien ja vuosikymmenien kehittämistyö. Että halutaan tarjota mahdollisimman hyvää elämää niille, jotka täällä asuvat ja elävät ja yrittävät. Jussi Niinistö, kiitoksia juttutuokiosta ja oikein hyvää jatkoa. Kiitos. Kiitos. Kannus tuntuu olevan turvallisessa ja päättäväisessä johdossa. Nyt suuntaamme kohti Suomen juurevinta yöpaikkaa, kahvibaaria. Kun googletat kahvibaarin, törmäät kymmeniin juttuihin ja lehtiartikkeleihin. Täällä on muuten kuvattu elokuviakin. Päätämme tehdä oman kokeilun ennen kuin sääntäämme kahvibaariin. Otetaanko minibaarista jotkut raikkaat juomat? Ei ole minibaaria. Ei ole. Tuoskohan tänään joku leffa telkkarista? TV. Ei ole. Mietin tässä, että menisikö nyt illalla suihkuun vai sitten aamulla? Niin. Meillä vaan ei ole suihkua täällä. Mutta siksihän me tänne tultiin. Eikö? Se on kyllä ihan totta. Niin. Mutta aika lämmin päivä, niin laita ilmastointia pikkusen isommin. Ei ole. Mennään kahvibaariin. Mennään Suomen upeimpaan hienoimpaan kahvibaariin, joka on alakertaan. Niin me tehdään. Se meillä on. Se meillä on. Näin me tehdään. Tässä oli tietty semmoinen vähän kaurismäkeläinen fiilis, jos mä sanon tuolta elokuvapuolelta, mutta joo, mä tiedän. kahvibaarin Anneli, Niin. tervetuloa, hienoa kun pääsit paikalle. Kiitos. 70 vuotta. Se on pitkä aika. Oh. Mistä kaikki lähti? No mun mieheni oli urheilija ja oli olympiavuonna 52 Helsingissä. Ja tämä on ollut mun mieheni isän ja äitin matkustaja kotiaikoina. He on rakentanut tämän talon. Ja sitten kun he kuoli, niin tämä talo oli vähän aikaa tyhjillä ja oli vuokralaisia. Ja sitten Erkki sitten kävi hän oli invalidipuuja-aika, niin hän sitten innostui sitten, että nyt kun hän tulee sieltä, ja kävi verhoilijakurssi Helsingissä. Että nyt kun hän tulee tänne, niin hän kyllä kysyi, että jos joku haluaisi hänen kanssa perustaa baarin. Niin hän sitten perusti tämän baarin sitten 52 vuonna tai 53 tai 52 vuonna, olympiavuonna. Ja siitä kyllä oli sukulaisrouva, joka oli käynyt tuonne kokkihomma, niin hänen kanssa yhdessä. Ja sitten tästä se lähti sitten. Ja sitten mä olin sitten kesätyttönä semmoinen 17-vuotiaana ja sitten 19-vuotiaana, niin mä menin sitten naimisiin. Mä sain työpaikan tässä. Niin. Ja semmoinen, ja sitten mä oon pitänyt sitten 57 vuotta tätä nyt sitten, että oon mä niin ekspertti valvomaan, niin että mä kävin 2-3 tuntia nukkua ja taas lähdettiin. Oli mieluinen työ, niin oli kiva lähteä. Yhtään kertaa tuo ovi ei ole auennut, tuossa vastenmielistä tulla. Minkä takia kahvibaarista tuli kahvibaari tai näin suosittu? Mikä se oli se juttu? Mä en kyllä sitä tiedä. Siitä tietysti, kun mä oon niin äkäinen ja häijynyt. Pojat kilpaili, kuka on paremmat aikalähöt täällä. Päästetään meidän katsojat jännityksestä ja toi Mikke tulee juttelemaan teidän kanssa ja heidän kanssaan, joka tämän osti. Ja katsotaan mitä ajatuksia tästä ja miten siirtyy. Nyt tässä on kyllä semmoinen historiallinen hetki tässä meidän pöydän ääressä. Tässä on kaiken luoja tavallaan ja uudet jatkajat, upeata. Miten tämä kaikki tapahtui? Miten te löysitte toisenne?
En mä löytä muuta ja mä löysin teidät. He istuivat meidän paari, tulivat paari. Mä en tuntenutkaan. Ensiksi sä sanoit, että sä oot aina unelmoinut tuosta vanhan ajan paasta. Tämmöistä sä oot aina halunnut tämmöistä näin. Ja kävit ensiksi yksiksesi. Ja sitten hän tuli ilmaantui kanssa sitten. Ja sitten istuttiin iltoja ja tämmöisiä, juteltiin niitä ja näitä. Ja sitten törpesi kysymään multa, se oli joulun jälkeen, että kauanko sä aiot, kun mulla oli sitä selkää kepin kanssa huin tähän. Niin sitten kauanko sä aiot jatkaa. Mä oikein tiedä, mä sitten olin jo monta kertaa, että kyllä nyt olisi aihetta, että 57 vuotta tuli täydet, kyllä mä en ja jaksaa enää. Miten te koette? Joo, niinhän kaikki sanoo niin, että mitään ei saa muuttaa. Niin. Joo, eikö se kumma? Joo, se on kyllä yllättävää, joo. Niin sitä me tavallaan ollaan noudatettu, että mitään ei ole muutettu, mutta vähän ehkä eri tavalla korostettu tai sitten oman mukaan. Korostettu tai uudistettu. Lisätty. Niin, siinä on tullut ulkoterassia ja esiintymislavaa ja niin. No kaikki on takaa tullut. Joo. Kuitenkin semmoinen, jota on vanha perintekäs paari, niin kuitenkin tämä elää pikkuhiljaa sitä omaa elämäänsä. Mutta mitään ei lähdetä niin tarkoituksenmukaisesti muuttamalla muuttamaan. Juuri näin. Se, että jos jotain muutetaan, niin se muutetaan täysin tarpeesta ja todella paljon harkiten asiaa, että voiko sitä tehdä noin. Niin, ja miksi rikkoa jotain, joka jo toimii? Miksi tehdä uutta? Niin. Ja sitten kun tämä ei ole kuitenkaan museo. Että museossahan kaikki säilytetään just semmoisena kuin ne on. Niin. Tämä on elävää kulttuuriperintöä. No, se tarkoittaa sitä, että se elää. Joo, siis mehän ei ole lähdetty tähän sen takia, että me oltaisiin haluttu niinku pyörittää ravintolatoimintaa. Vaan me ollaan nimenomaan lähdetty sen kulttuuriperinnön takia, mikä tässä on se kulttuuri, mikä me halutaan säilyttää. Et se on tärkeää tälle yhteisölle ja nähdään, että se on tärkeää jopa valtakunnan tasolla, koska tämä keskiolutkulttuuri on oikeasti semmoista katoavaa. Ja täällä se on niin leimallisesti vielä sitä vanhaa keskiolutkulttuuria, eli yhteisöllisyyttä ja sitä turinan perinnettä. Ja karaoke jatkuu. Ja edelleen pitää olla kerran kuussa karaoke. Se on se minimivaatimus ja meidän pois on maksimivaatimus. Se pitää olla kerran kuussa ja se on semmoinen, että ne on suosittuja. Ja se on jatkettu ja jatketaan niin kauan kuin meistä asia on kiinni. Pidempi video kahvipaarista julkaistaan tulevina viikkoina Kannuksen somekanavissa. Ota siis heti seurantaan. Linkit löydät videon alapuolella. Jos Kannus on tutkitusti Suomen elävin maaseutumainen kunta, niin ei siellä vielä 12 tunnin reissupäivän jälkeen nukkumaan. Jukka ja Noora sanovat, että nyt mennään ajamaan rallia ja syömään samalla pizzaa. Mitä? Paikka on täynnä ajosimulaattoreita, mutta pizza on niin taivaallista, että ajot jäävät ajamatta. Päätämme haastaa Jukan ja Noora. Miken kanssa vähän jännittää. Mitä te mennäätte huomenna meille näyttää? Kannuksen parhaat puolet. Kaiken. Niin. Kaiken Kannuksen. Kaiken. KK. Kaiken Kannuksesta. Hyvää kaunista huomenta, Jukka ja Noora. Huomenta. Terve. Mulla on teille haaste. Noniin. Lähdetään tästä Petrin kanssa teidän mukaan. Näytätte meille kannustunnissa. Missäs ollaan nyt? Sä Noora sanoit, että nyt me ollaan jo ensimmäisessä paikassa. Me ollaan paikalla, eli tämä on Korpelan pato. Meidän yksi nähtävyyksistä vaihdottomasti ja paras uimapaikka Kannuksessa suosituin tässä padon päällä. Täällä on lapsuusmuistoja. Joo, tää on se 100-vuotias pato. Täällä on pikkupenskana kiipeilty pajolla, missä ei tietysti saanut kiipeileä ja hyppiä. Niin. Täällä on paljon aikaa vietetty. No niin, mennään katsomaan. Mennään. Jukka, oliko se niin, että sä oot paluumuuttaja? Joo, paluumuuttaja. Ylpeä sellainen. Kauanko vierähti muualla? Vajaa 20 vuotta. Hienoa, ja nyt kierros jatkuu. No niin Mikki, nyt ollaan Suomen uusimmassa, modernimmassa oppimisympäristössä maaseutualalla. Tämä on
kansankielellä navetta, mutta no, se on täynnä. Lehmiä näkyy ikkunasta. Ja... Lehmiä, kyllä. Ne on sellaisia ihan eläviä eläimiä. Niin. Aika huikea. Eli täällä on kaikki viimeisimmät pelit ja pensselit, automatiikka tälle alalle. Kannuksen maaseutuyksikkö on Suomen ylivoimaisesti vetovoimaisin tällä alalla. Kun ajatellaan opiskelijoita, että jos monessa muussa paikassa kamppaillaan sen kanssa, että millä saadaan niitä uusia nuoria hakeihin, niin täällä on aina kirjat täynnä ja tulijoita olisi reilusti enemmän mitä hakijoita. Parhaat vehkeet. Kyllä, tänne on vuositolokulla panostettu tosi isosti. Että tossa on vaikka minkälaista oppimisympäristöä, että täällä on usein eri alan huippuopetusta. Tuohon vanhaan navettaan rakentuu koirapalvelukeskus, koiraurheilukeskus. Eli se on se kaksoistutkinto, pystyy suorittamaan lukion ja tämmöinen eläinlääketieteellinen linja. Mites Noora, tuossa kuulinkin, että sä oot myös paluumuuttaja. Joo, kyllä näin on. Mikäs se on onko se niinku ainoa kriteeri, että nämä kannukset hankitaan, kun käydään muualla ja tullaan takaisin kotikonnoille? Joo, kyllä se varmasti on niinku hyvä kriteeri. Joo. Mä en ollut tosiaan 3 vuotta pois. Kävin lukioni Tampereella ja minusta piti tulla radiotoimittaja tai arkkitehti. Ja sitten tuli niin hirveä ikävä takaisin maalle. Niin me tullaan nyt niin sanottuun Kannustalon liikenneympyrään. Tää on niinku Suomen kaunein liikenneympyrä ainakin minun mielestä. Ja Kannustalohan ei tee mitään muuta kuin messuvoittajia. No niin, ja nyt ollaan sitten rakennustyömaalla niin kuin näet. Ja tähän tulee uusi alakoulu keskustaan. Eli tässä alkaa opiskelu sitten vuoden päästä syksyllä. Joo, tulevaisuuden kannusta rakennetaan selkeästi. Kyllä. Tähän tulee se Suomen paras kyläkoulu. Joo. On ne. No niin, tämä on meidän pesäpallon pyhättö. Kannuksen miehet pelaa tällä hetkellä ykköspesistä ja tulevaisuudessa superia. Tässä meillä on uunituore katettu katsomo, mikä valmistui tässä ihan vasta. Ja sitten niin kuin tiedät, Kannus valittiin Suomen elävimmäksi maaseutumaiseksi. Kyllä, tämä on kuullut jo. Ja se näkyy tässä meillä ympärillä. Että täällä on urheilukentät, on uimahalli, on urheiluhalli, 1 000 000 eri lajivaihtoehtoa. Vimpan päälle kaikki harrastuspaikat. Yhdistykset on tehnyt hankkeilla paljon tänne lisää. Meillä on skeittiparkki ja sitten on pump track-rataa ja kuntoportaa. Ja urheiluhallihan oli saanut palkintoja. Kipivapari valittiin viime vuonna Suomen vesiliikuntapaikaksi. No niin, aika kova. Se taas. Se on heti, ettei kellään. Niin. Se, jos Kokkolasta asti tullaan perheiden kanssa tänne uimaan, niin kyllä se pitää olla hyvä. Niin, kyllä. Sä oot Jukka kaiken lisäksi musiikkimiehiä. No niin. Näin mä oon kuullut. Kyllä. Musiikki on elämä. Niin. Silloin kun muutettiin Kannukseen, niin tuumattiin, että kyllä meidän pitää omaa Leikkipuisto Blues saada tänne. Joo. No se ei Leikkipuisto Blues, mutta se on Pappilan Puisto Blues. Joo, ja nyt me ollaan Pappilan Puisto. Kyllä. Tähän rakentuu nyt pikkuhiljaa tuohon festarialueen ja ilmastapahtuma kaikille perheille. Piknik-henkeen. Eli viime viikonloppuna oli se Elorieha, nyt tuli tää Pappilan Puisto Blues. Koko kesä on näin tori-illat. Sofian lavalla meillä on torisoitot. Sitten kesäkuussa oli ihan mahtava spektaakkeli, kun se Suomen suurin tuulipuisto avattiin. Siellä oli keskellä mehtää 4000 ihmistä. Oikeesti keskellä mehtää. Siellä oli portionpoisia kaikille hampurilaiset ja hellepäivällä juomista. Ja meillähän on suuri tapahtuma tulossa 18. vai 19. päivä elokuuta, eli ihan pian. 10 000 kävijää odotetaan Ollikkala-messuille.
Ja me rävähytetään siihen iltaohjelma tuonne torille. Siinä on tämmönen kauppojen ja taiteiden yö hengessä esiintyjiä, muun muassa Sussu Erkinheimo ja Aste. Noniin. Meillä on ainakin tullut semmonen niinku hyvin rento ja välitön fiilis ja tunnelma. Ihan joka paikassa, missä ollaan ollut. Joo, se on varmaan se, mitä me halutaankin, että tavallaan asioista ei kuulu tehdä liian vaikeita. Meitä saa lähestyä isoilla tai pienillä asioilla ja ne tuossa mahdollisimman ketterästi viedä eteenpäin. Niin. Ollaan tällaisia tavallisia tallaajia, multavarpaita molemmat. Kyllä. Te varmaan toivottekin semmoista avointa yhteydenottoa, jos jotain kysymyksiä. Joo, meidät voi kutsua kylään. Niin. Ja tosiaan me ollaan niitä mahdollistajia ja tosi tyytyväisiä ollaan siitä, että meillä on niin kaikki yrittäjät innoissaan kehittävät toimintaansa. Ja tässähän on hyvä esimerkki tämä Lousan ravintola, missä me ollaan nyt. Joo. Nimenomaan. Kyllä. Yksi iso syypää siihen, että tässä Kannuksessa pysähtyy paljon lounasmatkailijoita nykypäivänä. Jos tämä kokossa pitäjässä löytyy, mitä me laskettiin, 12 lounaspaikkaa. Se on paljon. Nälkäisenä ihmiset on kiukkuisia, mutta mehän ei olla. Niin. Nyt meille alkaa selvitä, miksi Kannus on tutkitusti Suomen elävin maaseutumainen kunta. Tässä 2 vuorokauden reissussa on yksi osuus vielä näkemättä, ja silti tuntuu, että olemme nähneet vasta pienen osan. Rauhoitumme hetkeksi ja juttelemme Mäkiraunmäellä Eeron kanssa. Me ollaan tultu Mäkiraunmäen museoalueelle. Minkälainen kokonaisuus tämä on? No, jos aloitetaan oikein historiasta. Kannuksen kirkko rakennettiin, siis ensimmäinen kirkko 1674 tuonne 150 metrin päähän. Sen myötä tähän alkoi muodostua sitten tämmöinen asutuskeskus. Eikä täällä ei ennestään ollut, ei varmaan juuri mitään. Mistä aikakaudesta silloin puhutaan? 1600-luvun puolivälin jälkeen. Joo. Mennään käymään tuolla jossain rakennuksessa ja puhutaan siitä, miksi tämä alue on kulttuurihistoriallisesti niin tärkeä. Hyvä, mennään Kirjurin tupaan. Mä kerron mikä se on. Joo. Tämä oli se Kirjurin tupa. Joo, tästä on sellainen hyvä tarina, jonka silloin kun me saatiin tämä testamentti lahjoituksena, niin eihän malttanut. Minä rupesin selvittämään, että mikä mies se Kirjuri oli. Niin se oli semmoinen kuin Matti Eek, joka tuli Kälviältä tänne Lovisa vaimonsa kanssa 1869. Ja se oli ensimmäinen valtion virkamies, joka tuli tänne Kannukseen. Hän tuli jahti- ja siltavuodeksi tänne. Jahti- ja siltavuodeksi? Niin, aika tämmöinen tärkeä virka. Kyllä. Eikä niitä siltavoutihommiakaan niin monesti ollut vuodessa, niin hän oli sitten Kannuksen ensimmäinen kunnankirjuri. Niin just. Eli se, miksi tämä alue on kulttuurihistoriallisesti varmaan arvokas, on se, että täällä on ollut hyvin lähellä teollisuutta, on löydetty siltä merkkejä, on ollut henkilötarinoita, jotka on ollut keskeisessä roolissa täällä Kannuksessa. Ja toisaalta myöskin semmoinen havainto, mulla kun tultiin tänne alueelle, että tämä on suhteellisen lähellä keskustaa. Joo, ja se varmaan johtuu sitten kirkon läheisyydestä ja siihen liittyen vielä, miksi nämä talokki tuli tänne, niin ne oli sitten niitä kräviäistaloja myös. Eli kräviäiset, tiedättekö mitä tarkoittaa? Ei, tämä on terminä ihan outo. Se on niin tämmöinen muistotilaisuus hautajaisille. Ahaa. Okay. Niin niitä piettiin tuossa Haapantalossa varsinkin usein kun väki tuli syrjäkyliltä, niin eihän sitä suittunut hevospeleillä lähteä mihinkään niitä sinne viemään väkihautajaisiin, niin ne piettiin tässä. Avataan vielä lyhyesti, kun matkailija tulee tänne tai kiinnostunut ihminen muuta, kuinka tähän alueeseen kannattaa tutustua? No tuossahan on noiden pääosin rakennusten edustalla semmoiset taulut, jossa lyhyesti kerrotaan se historia. Toki löytyy netistä sitten
Ja niitä nyt varmaan päivitetäänkin, niitä tietoja sitten, että se löytyy Mäkiraanmäki nimellä sitten sieltä. Joo, kyllä. Et siinä on aika hyvin historia ja meillähän nyt on semmoinen ajatus ollut niin kotisotuyhdistyksellä, että me ollaan tehty semmoinen 200-sivuinen PowerPoint-esitys, jota me viedään sitten kouluille. Että me pyritään nyt niin nuorillekin opettaa tätä historiaa. Hienoa. Ja kannattaa varmaan jakaa laajemminkin, kun saatte sen niin upeata työtä. Näin se on. Jos historia ja kulttuuri kiinnostaa ja miten se kytkeytyy nykypäivään, tervetuloa Kannukseen ja tälle alueelle. Mä kiitän suunnattomasti tästä yhteisestä tarinatuokiosta, näin sen nimittäisin, ja toivotan hyviä historia- ja kehitys- ja lauluhetkiä. Varmaan kaikkea en osaa tässä luetella, mutta mainiota, että pääsin mukaan. Ja tervetuloa ihmiset Kulttuurin Kannukseen. Kiitoksia ja tervetuloa. Kiitos Kannus. Oli hieno reissu. Mutta mitäs täältä kuuluu? Ja Hallanyisen kateen, kas siitä voinun saa, tää Keski-Pohjanmaa.